Moikka kaikille! Tervetuloa seuraamaan uutta videota ja hyvää uutta vuotta myös kaikille. Ja ihan ennen kuin mennään suoraan tähän videon aiheeseen, niin mä oon tehnyt muutama päivä sitten foorumiskyselyn, joka koskee siis mun sometilejä, TikTokia, Instagramia ja YouTubea. Niin, ja kysymykset liittyy siis vähän viime vuoteen, että miten viime vuosi onnistui niin kuin somen kautta ja mitä te haluaisitte nähdä mun sometileillä enemmän tänä vuonna ja mitä haluaisitte nähdä vaikka vähemmän. Ja kysely on siis ihan täysin ilmainen. Vastaamiseen menee ehkä joku maks 5 minuuttia. Menee varmaan vähemmänkin, uskon. Ja mä laitan siis siihen linkin tuon kuvaukseen. Mä laitoin siitä erillisen julkaisun tonne yhteisöön, mutta sitä ei yleensä kauhean moni käy katsomassa. Niin sitten, jos katsot tämän videon, niin toivoisin, että kävisit siihen vastaamassa, jos et ole vielä vastannut, koska se todellakin auttaa mua parantamaan tätä mun somesisältöä. Ja jos sulla on vaikka jotain tiettyjä videoideoita, mitä sä haluaisit mun toteuttavan ja mitä mä en ole välttämättä toteuttanut, niin sit kannattaa niitä ehdotella siellä. Ja mä oon jo saanut noin 80 hyvää vastausta ja tosiaan luen ne kaikki läpi. Ja siellä on aika paljon just niinku YouTube-videoista kommentoitu tuota äänenlaatua. Ja mä haluan nyt vähän avata tätä asiaa. Mulla oli siis viime vuoden syksyllä niin tosi paljon ongelmia mun videoiden äänenlaadussa. Ja siis mun puhelimessa oli joku vika, mutta mä en koskaan saanut selville, että mikä vika siinä oli. Ja se oli tosi ärsyttävää ja se vei oikeasti niin paljon aikaa ja raasta mun aivoja, kun mä yritin sitä selvitellä. Ja kysyin kaikilta niin tämmöisiltä puhelimen korjausliikkeitä, että mitä siellä mahtaisi olla, ja en keneltäkään saanut tarpeeksi hyvää vastausta, tai oikeastaan mitään vastausta ollenkaan, mutta nyt onneksi mä oon saanut uuden puhelimen joululahjaksi, iPhone 13 Pro Max, se on siis mun tädin vanha, mutta sain sen nyt joululahjaksi, ja voin sitten sanoa, että videoiden laatu tulee vielä parantumaan, toivottavasti, mutta myös äänenlaatu parantuu sitten ihan täysin normaaliksi. Että nyt ei pitäisi olla sitten enää mitään ääniongelmia, mutta jos on, niin sitten ihmettelen, että mistäköhän ne on tullut. Mutta nyt ennen kuin mä puhun ihan liikaa, niin mennään vaan suoraan tähän videon aiheeseen. Tämä video tosiaan haluaa olla semmoisena pienenä varoituksena kaikille, jotka ehkä nyt, jos on vaikka paljon jäätä maassa, tai ei ole ehkä niin tasainen pohja vaikka maastossa tai kentällä, jos haluaa mennä sinä ratsastamaan, niin en ehkä suosittele. Tämä video ei kuitenkaan sijoitu talveen, vaan tämä sijoittuu ihan kesään. Mutta ihan vaan suosittelen kaikkia olemaan varovainen nyt erityisesti talvella. Se kesälläkin, mutta siis nyt myös. Ja mä tuun siis kertomaan teille nyt tänään mun pahimmasta keppihevostapaturmasta, joka tapahtui noin 1,5 vuotta sitten, 7.6.2021. Ja tää oli siis tapahtui ensimmäisenä kesälomapäivänä. Oli siis tosiaan, niin kuin äsken sanoinkin, niin 7. kesäkuuta 1,5 vuotta sitten. Ja mä olin mun 2-tuntilaisen kanssa ihan normi maastoreissulla. Ja mä menin siis Maijalla. Ja ei ollut mitenkään satanut tai mitään. Oli ihan aurinkopaisto ja kaikki pohjat oli kuivat, ei ollut mitään liukasta. Ja me mentiin semmonen perusmaastolenkki, mikä mä oon mennyt nyt varmaan 10 kertoja jo, ja aina kuljen siitä samasta kohdasta. Ja se oli siis viimeinen niin kuin laukkakohta. Ja yleensä kun me laukataan mun tuntilaisten kanssa, niin koska siinä oli just mua niin kuin aika monta vuotta nuorempia henkilöitä siinä matkassa, jotka sitten on niin kuin pienempiä ja laukkaa niin kuin hitaampaa kuin esimerkiksi mä. Niin mä aina tein silleen, että mä niinku annoin heidän laukata mun edellä, että mä vahingossa laukkaan liian kovaa. Ja oli siis tosiaan viimeinen laukka, niin kuin sanoin. Ja mä olin siinä Maijalla laukkaamassa. Mä voin tähän laittaa itse asiassa videon siitä, että miltä se polku näyttää. Tää ei ole siis se kyseinen niin kun, hetki, kun se tapahtuu, vaan tää video on otettu ihan viime vuonna. Mutta kuitenkin tollaista polkua laukattiin, mitä tossa nyt te näette. Ja olin siis siinä sitten laukkaamassa Maijalla ja tuntilaiset oli jo vähän matkaa mennyt edempänä, kun mä päätin mennä vähän hiljempaa. Ja sitten sain mestari-idean, eli että mä lähtisin laukkaamaan Maijalla kovempaa, että mä saisin nämä mun tuntilaiset kiinni, jotka oli sitten vähän ehtinyt laukkaamaan jo vähän pidemmän matkaa, kun mä olin sitten mennyt vähän asteita hiljempaa vielä.
Ja sehän oli sitten aivan paras idea ikinä. Eli kun mä sitten lähdin laukkaamaan kovempaa, niin tietty jalat liikkuu kovempaa, etkä sä niin paljon saa silleen kontrolleja siihen, että mitä ne jalat siihen maahan asettuu. Ja sit siinä oli jotain semmosia pieniä juuria, ei silleen kauhean isoja, mutta siis kuitenkin pieniä. Ja siitä sitten voin nyt demonstroida teille, eli jos tässä on mun niinku jalka suorana, ja sit se, eli se olisi niinku näin normaalisti, niin sitten laukkasin siinä, ja sitten vähän niinku kompastuin siihen yhteen juureen, ja sitten nilkka siitä, oikein nilkka silleen taittui, että kun jalka normaalisti näin, niin sitten se meni vähän niinku näin, jotenkin tälleen päin. Mä en nyt osaa oikein selittää, mutta siis kyllä te varmaan tiedätte ehkä, mitä mä tarkoitan. Ja nilkka sit siitä taittu, oikea nilkka, joka on just mun hyppyjalka, niin se nilkka sit siitä taittu. Ja sit siitä kuului semmonen tosi ällöttävä semmonen poksahdus. Siis kuulemassa nyt siis ihan semmonen niinku poks kuului siitä nilkasta. Ja sitten heti tietysti pysähdyin, koska mä olin ihan silleen, että mitä tapahtuu. Ja sit nilkka ei yhtään ottanut mitään painoa enää vastaan, sattui aivan älyttömästi, mutta kuitenkin silleen, että pystyi kävelemään kotiin, oli ehkä joku 300 metriä matkaa vielä takaisin tänne meille. Ja pysäytin sitten siinä tuntilaisetkin ja hänkin oli silleen, että mitä ihmettä tapahtui. Ja mä olin sit ihan, että nytkö täällä on tässä nyt tää mun kesäloma, että on kulunut yksi päivä kesälomaa ja heti mä oon jo ehtinyt tekemään vaikka mitä mun nilkalle. Ja tosiaan sitten kun mä olin tullut kotiin tuolta maastosta, niin menin tietysti heti näyttämään jalkaa vanhemmille. Ja he oli aivan silleen, että nyt aina me lähdetään heti lääkäriin, että nyt tuntilaisten pitää mennä kotiin. Ja lähdetään aivan suoraan tuonne lääkäriin. Pini sitten siinä vielä hetken niin kuin jalkaa koholla ennen kuin varattiin kaikki lääkäriöitä ja kaikki tämmöiset. Ja lääkärissä tosiaan kävin röntgenkuvissa elämäni ensimmäistä kertaa. Ja sain todeta, että nilkan nivelsiteet oli siis revähtänyt. Ei ollut katkennut, mutta oli revähtänyt. Mutta onneksi oli vaan revähtänyt, koska jos ne olisi ollut katkennut, niin sit siinä olisi mennyt kuntoutumisessa vaikka loppukesä, joka olisi ollut tosi masentavaa. Mutta käytin tosiaan sit siinä vielä fysioterapeutilla ja mä sain häneltä kaikkia erilaisia nilkkaharjoituksia, mitä mä sit jouduin tekemään joka ikinen päivä. Ja en olisi kyllä jaksanut tehdä, mutta oli pakko, jos halusi saada nilkan kuntoutumaan. Ja mä olin sitä edeltävänä vuonna, eli vuonna 2022, onnistunut saamaan rasitusvamman mun nilkkaan, jonka takia mä sain semmosen nilkkatuen, mitä mä joudun käyttämään. Ja sit mä joudun käyttämään sitä kanssa sitten sen lääkärin jälkeen. Ja mulla on se itse asiassa tässä. Se on siis tämmönen. Tää menee nyt jalka täältä ja näin. Mä en tiedä, miten mä seitän tosi oudosti, mutta siis tässä on kaikkia tämmösiä, niinku, mitä mä sanon, tämmösiä niinku tarranauhoja, jotka niinku näyttää nyt tässä tosi epäselvältä. Kun tää on musta, niin tästä ei saa yhtään niinku mitään päätä tai häntä, että miltä tää oikeesti näyttää. Mutta jos mä laitan tähän jonkun kuvan, missä se on niinku jalassa, niin sitten ehkä siitä näkee paremmin, että miltä se näyttää sitten jalassa, koska tossa nyt vähän hankala niinku sitten osata hahmottaa, että miltä se oikein näyttää. Ja mä tein siis tosiaan niitä harjoituksia kotona, ja sit meillä oli aina viikon, puolentoista viikon jälkeen sitten aina fysioterapeutti. Ja itse asiassa heti kun mä olin tullut kotiin tuolta lääkäristä tuona tapaturmapäivänä, niin mä sain estetältä kultavälkkeeltä ihanat semmoset niinkun, mitäs mä sanoisin, en mä nyt tiedä, mutta siis semmoisen, ei sano mikään lahja, mutta siis semmoinen, no mä sain siis heiltä niinku suklaalevyn ja sit semmoisen ihanan kortin, mulla on se korttikin itse asiassa tässä, mä sain tämmöisen ihanan kortin, missä on Tara ja Unna, eli mun Tara oli mun vanha hevonen, jonka mä myin viime vuonna. Ja Unna, tossa on se niin kun vanha versio, eli ei se nykyinen versio, mutta sit sain ihanat tommoset parantumislahjat heiltä, mistä mä oon tosi kiitollinen ja oli ihan täys yllätys, että mä tämmöset sain. Ja mä tosiaan tein niitä fysioterapeutilta tulleet treenejä. Mulla oli siis ne semmoisella paperilapulla, mutta mä oon nyt onnistunut heittämään sen paperilapun roskiin, joten sitä mä en tähän videolle saa, mutta varmasti jos mä laitan tähän videoon jotain kuvia niistä harjoituksista, niin varmasti jossain näkyy myös se paperilappu sitten vähän paremmin. Ja
teisi siitä harjoituksia kotona joka päivä. Ja sitten nilkkaa sai kylmätä parin tunnin välein ehkä, joku 15 minuuttia. Ja sitten mulla oli aina fysioterapeutti 1,5 viikon jälkeen. Ja toi oli sillänsä aika nopea tommonen niinku parantumisprosessi, koska jonkun 1,5 viikon jälkeen mä sain niinku palata ihan normaaliin treeniin, mikä oli aika silleen jo yllättävää, koska esimerkiksi jos mun nilkka olisi murtunut, niin siinä olisi mennyt monta kuukautta vaikka parantua. Ja tiedän itse asiassa myös yhden henkilön, jonka nilkka on murtunut just keppihevosten parissa, ja voin sanoa, että ei ole mikään kauhean mukava parantumisprosessi, ainakaan uskoisin, että ei oo. Ja aika lailla sitten voisin sanoa, että ehkä noin 3 viikkoa tästä tapaturmasta, eli joskus kesäkuun loppupuolella, niin pysty sanoa, että nilkka on ihan hyvin jo parantunut, joka oli aika niin kuin iloinen yllätys silleen, että ei olisi uskonut, että nilkka parantuu niin nopeasti tuollaisesta. Mutta onneksi siinä ei sitten toisaalta mennyt mun koko kesälomaa siinä parantumisessa, että sitten pääsi tekemään ihan perusjuttuja ja esimerkiksi myös uimaan, mitä ei tietenkään tuon nilkkatuen kanssa voinut tehdä. Ja toivottavasti oli kiva vähän kuunnella vähän tämmöistä erilaista videota. Ja vielä muistuttelen siitä, että jos sua vähänkään kiinnostaa vaikuttaa tämän kanavan sisältöön, niin suosittelen käynyt täyttämässä sen kyselyn. Mä laitan siihen linkin tuonne kuvaukseen. Ja on tosi kiitollinen, jos sen sitten käyt täyttämässä. Pistä peukut pystyyn, jos tykkäsit videosta. Ja muista tietää mun kanavassa, että olet vielä tehnyt. Ja mennään sitten ensi videon parissa. Moikka! Thank you.